Kato, tuolla ne menee aivan ihanasti häntä. Oi. Kato niin. Vau, kato, kun pääsee onnesta. Oi, vitsi, vitsi. Oi. Oi, oi, oi. Toi on ihana toi vomppa tuolla keskellä, toi pieni. Ai kohtuullisen nuori tää vampula tässä. Nää näkee, että ketkä on semmosia, kenellä on sitä vauhtia vähän enemmän. Aika seesteys on tällä aikaa.